Allonormatiivisuus ympäröi meitä kaikkia ja on voimakkaasti läsnä koko yhteiskunnassamme. Oikeastaan meidän yhteiskuntamme rakenteisiin on ujutettu allonormatiivisuutta ja se vaikuttaa haittaavasti meidän jokaisen elämään. Allonormatiivisuudella tarkoitetaan ajatusta siitä, että jokainen meistä kokee seksuaalista vetovoimaa, omistaa libidon ja haluaa seksuaalisia suhteita, ja että tästä normista jotenkin poikkeavat ihmiset olivat jotenkin sairaita, traumatisoituneita, tietämättömiä tai jopa kylmiä ja vähemmän ihmisiä. Allonormatiivisuuden nimi tulee termistä alloseksuaali, jolla tarkoitetaan ihmistä, joka kokee seksuaalista vetovoimaa perinteiseksi mielletyissä määrissä. Alloseksuaali on tavallaan aseksuaali vastakohta, ja alloseksuaalit ovatkin siten ihmisiä, jotka eivät ole aseksuaaleja, ja allonormatiivisuus on normi, joka olettaa meidän kaikkia olevan alloseksuaaleja. Allonormatiivisuuteen liittyy tavallaan myös termi amatonormatiivisuus, jolla tarkoitetaan sitä normia, jonka mukaan romanttinen, seksuaalinen ja monogaminen avioliitto on arvokkain suhde ja että jokainen ihminen haluaa juuri tällaisen suhteen. Allonormatiivisuus ja amatonormatiivisuus asettavat ihmissuhteita hierarkiaan ja määrittelevät suhteiden arvon toisiinsa nähden. Allonormatiivisuus vaikuttaa paljon varsinkin aseksuaaleihin, joiden olemassaolo on jo allonormatiivisuutta uhkaavaa. Aseksuaaliin kohdistuva viha onkin pääsääntöisesti juuri allonormatiivisuuden pohjautuvaa. Allonormatiivisuuden vuoksi aseksuaaleja pyritään parantamaan aseksuaalisuudestaan monin eri tavoin, kuten esimerkiksi väkivallalla, terapialla, lääketieteellisin menetelmin tai ihan jopa eheytysterapialla. Allonormatiivisuuden takia aseksuaaleja myös pidetään jotenkin viallisina ja vääränlaisina, mutta myös vähemmän ihmisinä, sillä yhteiskunnassamme vallitsee ajatus siitä, että juuri seksien harrastaminen ja seksuaalinen vetovoima tekevät meistä ihmisiä. Allonormatiivisuus ei kuitenkaan koske pelkästään aseksuaaleja, vaan se osuu myös alloseksuaaleihin. Allonormatiivisuuden ja aseksuaalivihan vuoksi esimerkiksi ajatus siitä, että joku ei halua harrastaa seksiä tai että joku on neitsyt pitkälle aikuisuuteen saakka, on jotenkin väheksytty ja paheksuttu asia. Allonormatiivisuus on yksi syy, miksi esimerkiksi neitsyt on joillekin haukkuamasana tai miksi ihmisiä painostetaan harrastamaan seksiä, vaikka he eivät sitä haluaisi. Allonormatiivisuuden takia ihmiset myös helposti olettavat, että jokainen ihminen on aina halukas ja valmis harrastamaan seksiä. Tämä oletus kohdistuu esimerkiksi juuri miehiin ja siihen, että miehiä pidetään jotenkin hyperseksuaalisina. Miehien tekemää seksuaalista väkivaltaa perustellaan sillä, että miehet eivät nyt mahda tarpeilleen mitään. Ja miehiin kohdistettua seksuaalista väkivaltaa vähätellään, että koska miehet nyt kuitenkin aina haluavat seksiä, eikä siten heidän rajojaan tarvitsisi muka kunnioittaa. Allonormatiivisuus myös luo kuvaa siitä, mikä on normaalia ja mikä ei. Esimerkiksi lipidon määrä on medikalisoitu, liian vähäinen tai liian suuri määrä lipidoa voidaan diagnosoida sairaudeksi tai oireeksi, vaikka välttämättä ei ole kyse mistään sellaisesta. Kaikki alloseksuaalit eivät halua harrastaa seksiä, mutta allonormatiivisuus voi saada monet myöntymään ja harrastamaan sitä, vaikka he eivät oikeasti sitä haluaisi. Allonormatiivisuus myös luo kuvaa siitä, että ihmisen ihmisarvo määrittyy sillä, miten haluttava tai pantava hän on, tai miten paljon seksikumppaneita hänellä on ollut. Viehättävät kuumiksi mielletyt ihmiset arvotetaan paremmiksi, ja tämän avulla myös pyritään mainostamaan ja myymään tuotteita, vaikka tuotteet ei millään tavalla edes liittyisi seksiin. Esimerkiksi autoja ja moottoripyöriä on myyty mielikuvalla seksistä ja vähäpokeisilla naisilla, jotka on esineellistetty ja seksuaalisoitu tätä mainosta varten. Sanonta seksi myy tiivistää hyvin asian. Ajatus siitä, että jokainen meistä on aina halukas harrastamaan seksiä, ylläpitää raiskauskulttuuria. Allonormatiivisuus on yhteydessä niin moneen muuhunkin asiaan, eikä ole aina selvää, mikä johtuu mistäkin. Esimerkiksi rasismi, patriarkaatti, misogynia, seksismi, ableismi ja niin monet muutkin erilaiset haitalliset asenteet hyötyvät allonormatiivisuudesta, ja allonormatiivisuus hyötyy niistä. Olemassa on siis noidankehä, jossa ei ole selkeitä syy- ja seuraussuhteita. Miten sitten allonormatiivisuudesta voisi päästä eroon? Mitään helppoja ratkaisuja ei tähän ole, sillä on kyse yhteiskunnallisesta asenne- ja rakennemuutoksesta. Asiaa voi kuitenkin aloittaa kyseenalaistamalla ja reflektoimalla. Pohdi omaa asennettasi seksiin ja siihen, miten suhtaudut niihin, jotka ei halua seksiä, tai niihin, jotka ei koe seksuaalista vetovoimaa.
Huomioi, että he eivät ole samaa joukkiota, vaan on olemassa alloseksuaaleja, jotka eivät halua tai pidä seksistä, ja on olemassa aseksuaaleja, jotka pitävät ja haluavat seksiä. Pura ennakkoasenteitasi ja haastaa ne opitut ajatusmallit. Ja sen jälkeen ulotat tämän myös muihin. Jos huomaat jonkun sanovan esimerkiksi, että kyllähän nyt kaikki seksiä haluavat, puutu asiaan. Sano vastaan. Älä hyväksy allonormatiivisuutta. Helppoa tämä työ ei ole, eikä se tapahdu kädenkäänteessä. Ja uskon kuitenkin, että muutos on mahdollista saada aikaiseksi, ja siinä erityisesti aseksuaalit ovat avainasemassa, sillä meidän koko olemassaolomme haastaa tämän allonormatiivisuuden. Kuka tietää, ehkä jonakin päivänä meillä ei olisi enää allonormatiivisuutta. Kiitos, kun katsoit tämän videon, ja toivottavasti siitä oli jotain hyötyä ja sait jotain uutta ajateltavaa. Me näemme sitten ensi jaksossa ja siihen asti se olisi moikka moi!